Toni Roposen videoblogista taas hyvää huomenta ja palataan aiheeseen keskustelemaan nuorten harjoittelusta ja niistä asioista, mitkä mun mielestä on oleellisia siinä nuorten tekemisessä. Eilen kerroin jo vähän siitä rytmittämisestä ja miten pitäisi hyödyntää lomaajat ja vapaajat ja, ja ennen kaikkea sitten myöskin talvella hyödyntää sitä huippuolosuusetta siihen harjoittelemiseen, että talvella mene se keskittyminen liikaa kilpailemiseen. Juoksuharjoittelu on mun mielestä yksi, yksi oleellisimmia asioita oikeastaan kaikkien lajiharjoittelussa, mutta myöskin hiihdossa. Hiihdossa lantion toimivuus, hiihtotekniikoiden oppiminen vaatii sen, että osataan juosta myöskin hyvällä tekniikalla rennosti. Ja yksi oleellisimpia asioita siitä, että oppii juoksemaan oikein, niin mun mielestä olisi, että Osataan tehdä myöskin niitä erilaisia drillejä, mitä juoksuharjoitteluun kuuluu. Olisi aina op optimaalista, jos hiihtoseura tekisi yhteistyötä yleisurheiluseuran kanssa ja yleisurheilun mikäli hiihtovalmentajalla ei ole kykyä opettaa juoksemaan teknisesti oikein. Kaikki tämmöiset juoksukoordinaatiojutut, aitakoordinaatio, loikat, aita hyppelyt kaikki ne valmistaa lihaksistoa, elimistöä siihen, että pystytään paremmassa asennossa juoksemaan. Yleensäkin kun ollaan nuorissa, totta kai on paljon semmoisia, jotka luontaisesti on hyviä juoksijoita ja kevytrakenteisia, joille se on helpompaa se teknisesti oikea tyyppinen juokseminen. Mutta hiihtäjissä, jotka haluaa hiihtää, on paljon myöskin niitä, että ollaan vähän äh, vaikka, vaikka kookkaampia tai äh, rakenne on semmoinen, että ei ole niin helppo juosta taloudellisesti hyvin, niin mä ehdottomasti suosittelen muistamaan sen, että niin kun juoksutekniikan kautta jokainen pystyy juoksemaan lyhyitä matkoja hyvin ja sen takia esimerkiksi minä jos käyn nuorten, äh, ennen kaikkea tyttöjen, mutta myöskin poikien kanssa tekemässä juoksuharjoittelua, niin suosin enemmän sitä, että juostaa vaikka rentoja 10 kertaa 30 sekuntia hyvällä tekniikalla loivaa alamäkeä tai tasaiselle, että opitaan pitämään sitä lantiota ylällä palautuksella. Taikka kun monesti jo nuorena jotkut lähtee tekemään vauhtikestävyysharjoituksia, niin ei välttämättä tarvi olla niin kuin aikuisilla 3 kertaa 10 minuuttia tai 2 kertaa 10 minuuttia, vaan sen voi pirstaloida ihan niin, että Juostaan niin rennosti 10 kertaa 2 minuuttia tai jopa 10 kertaa minuutti, jotta pystytään teknisesti juoksemaan hyvässä asennossa ja se sitten paremmin palvelee myöskin sitä hiihdon tekniikan oppimista. Kuitenkin ehdottoman tärkeää on, että kun juoksuharjoittelua tehdään monipuolisesti ja saa lantion seutu toimimaan hyvin, niin se olisi sitten automatisoitua se, ettei tarvitse koko ajan myöskään hiihtäessä miettiä niin paljon sitä lantion tuomista eteen tai, tai sitä, että se lantio ei juostessa tipahda sinne alas. Pointtina tässä mulla ehdottomasti on se, että monipuolisesti hyödyntäkää eri, varsinkin yleisurheilu on mun ylivoimaisesti paras se, joka oppii esimerkiksi 60 metrin aidat nuorena poikana tai tyttönä juoksemaan vielä kolme askeleen aita välillä tai välillä viiden askeleen aita välillä, ja varmasti on valmiuksia pitää lantio hyvässä asennossa ja, ja, pystyy vaihtamaan myöskin rytmiä siinä juoksun aikana. Ei mitään tässä tämmöisiä pikkuvinkkejä juoksuharjoitteluun. Ei tarvi Ajatellaan negatiivisesti, jos tykkää juosta maastojuoksukisoja tai pitkiä matkoja tai juoksee näitä pitempiä. Mutta että valmentajien ja vanhempi on hyvä huomioida, että miltä se juoksu näyttää. Johtuuko se, että juoksee kovaa vaikka 10 km, siitä, että on vaan koko lapsuuden juossu vai siitä, että hän osaa juosta, koska tällä osaamisella ja taidon oppimisella ja, ketteryydellä on sitten merkitys myöhemmissä vaiheissa, oli sitten laji mikä tahansa, niin se, että pitää olla taitava ja teknisesti osaava, jotta sitten voidaan harjoitella paljon ja kovaa myöskin ilman loukkaantumisia. Näillä eväillä taas otellaan huomista, mitä huominen tuo tullessaan. riitta lähtee tekemään tuossa kahden puolen tunnin tämmöistä määräintervalliharjoitusta, eli tietysti kaksi puoli tuntia, ja siinä tehdään vähän vk alle, eka 10 minuuttia vk ennen noita määräintervallia, ja sitten pikkusen palautusta uudelleen 10 minuuttia VKT ja taas määräintervallivetoja 5 kertaa 40 sekuntia minuutti 20 sekunnin palautuksella. Luonnollisesti näitä vetoja ennen on puoli, puoli, tuntia ihan kevyyttä hiihtoa ja lopussa puoli tuntia ihan kevyyttä hiihtoa. Ja sitten vielä iltapäivällä toinen harjoitus. Kaksi tuntia hiihdetään tasatyöntöä ja perinteistä ja noustaa tuossa lopussa myöskin semmoinen 12 kilometrin nousu vuoro hiihtään. Eli Täällä kaikki reilassa, ei muuta kuin palata astialle.